haluaisin kehua mun yläasteen kuvaamataidon opettajaa Marja-Leena Hulkkosta Urheilupuiston yläasteelta Kouvolasta. Meillä ei ollut mitenkään semmoinen erityinen oppilas-opettaja-suhde, eli mulla on jäänyt vain oikeastaan yksi lause tai yksi kurssin aloitus häneltä mun mieleen. Eli muuten ihan perinteisesti kävin kuvaamataidon tunneilla, mutta sitten kurssin aloituksesta mulla on jäänyt mieleen eräs hetki. Elikkä olin kovasti semmoinen suorittaja tyttökouluaikoinani, eli paljon määritin itseäni arvosanojen kautta ja numeroarvostelujen kautta ja sitä kautta saadun menestyksen ja palkintojen kautta. Mutta sitten mä muistan, että mulla oli käsityöt ja kuvaamataide sellaisia asioita, että ne ei sit yltänyt siihen rivistöön, mistä kaikista muista otin sit sitä palautetta. Sitten me aloitettiin se kuvataidekurssi ja oli uusi opettaja Marja-Leena, oli ollut kyllä toiminut jo pidemmän aikaa siellä. Ja sitten hän sanoi näin, että unohtakaa sitten kaikki arvosanat, että kaikki mitä olette aikaisemmin saanut kuvataiteesta, että nyt aloitetaan puhtaalta pöydältä ja aloitetaan tekemään ja kokeilemaan ja katsomaan, mitä tapahtuu. Ja vaikka ne oli näin yksinkertaiset sanat, niin ne oli mulle silloiselle tytölle tosi, tosi isot ja merkitykselliset. Ja silloin tuli ehkä eka kertaa semmoinen asia mieleen, että hetkinen, että voiko tätä tehdä jotenkin muutenkin tätä hommaa.